Hei, ootko koskaan miettinyt, että minkä takia tänä päivänä joku vielä uskoo Jeesukseen? Tai että mitä se usko sille ihmiselle oikein antaa? Me ollaan ja itse asiassa aika paljonkin mietitty näitä juttuja. Ja me ajateltiin, että tässä tilanteessa, kun pääsiäisyön messua ei nyt pystytä pitämään, niin voitaisiin tässä videolla vähän pohtia näitä kysymyksiä nuorten kanssa. Jeesus väitti aika rajuja juttuja itsestään. Hän väitti esimerkiksi, että hän on Jumalan ainoa poika, ja että hän on Israelin kansan odottama Messias, tai että hän on ainoa tie Jumalan luo taivaaseen. No ei siinä. Kyllähän jokainen voi väittää tämmöisiä. Mäkin voin väittää, että mä oon tie Jumalan luo. Mutta jos ei sillä ole mitään niin kuin todisteita takana, niin se jää aika turhaksi väite. Niin kuin me monet tiedetään, pääsiäisenä Jerusalemissa Jeesus vangittiin, jonka jälkeen häntä kidutettiin ja sitten hänet naulattiin ristille. Sen jälkeen Jeesus kuoli siellä ristillä ja sitten hänet haudattiin. Kolmantena päivänä Jeesuksen hauta oli kuitenkin tyhjä. No, tosta ei mennyt kauaakaan, kun opetuslapset oli siellä Jerusalemin, eli saman kaupungin kaduilla, julistamassa, että he on nähnyt Jeesuksen elävänä. Jeesus on ylösnoussut. Nämä samat opetuslapset kuitenkin oli silloin, kun Jeesusta tultiin vangitsemaan, niin juossut karkuun, koska he pelkäsivät, että heidätkin tapetaan. Herääkin kysymys, mikä sai nämä opetuslapset lähteä niin rohkeasti yhtäkkiä julistamaan Jeesusta? Miksi näistä pelkureista tuli tällaisia rohkeita? Usein selityksenä tuolle haudan tyhjyydelle tarjotaan sitä, että opetuslapset olisi varastanut ja piilottanut Jeesuksen ruumiin. Tätä samaa selitystä tarjosi jo niinä aikoina ensimmäiset kristinuskon vainoajat. Mutta olisiko oikeasti asia ollut niin, että opetuslapset olisi uhrannut koko elämänsä vaan tommosen asian tähden, minkä he olisi tiennyt koko ajan valheeksi? Me ajatellaan, että se ei ole mahdollista. Jep, me ajatellaan niin, että herättämällä Jeesuksen kuolleista Jumala osoitti, että hän on niin kuin Jeesuksen sanojen takana. Että Jeesus ihan oikeasti oli Jumalan ainoa poika ja Messias ja ainoa tie Jumalan luo. Mitä tämä tarkoittaa sitten yksilölle? Mitä tämä tarkoittaa mulle? Entä mitä tämä tarkoittaa sulle? Mä ajateltiin lähteä kysymään tätä nuorilta, jotka uskoo Jeesukseen. Mitä Jeesus merkitsee sulle? Jeesus merkitsee mulle jotenkin niin paljon, että sitä on tosi vaikea laittaa sanoiksi. Mutta mä nyt yritän. Jeesus on mun pelastaja, mun lohduttaja, mun ystävä ja jotenkin tällä hetkellä ennen kaikkea musta tuntuu, että Jeesus on mun lähettäjä. Jeesus on se, joka kuitenkin antoi käskyn viedä evankeliumi kaikille kansoille ja tällä hetkellä mun elämästä tuntuu, että toi käsky on se mun syy niin kun jatkaa ja jaksaa eteenpäin tätä elämää. Mulla Jeesus on mun elämän turvakallio ja se, joka varmaan pystyn rakentamaan mun elämän. No semmoista toivoa ja turvaa. Mulle Jeesus merkitsee pelastajaa. Jeesus ristin kuolemallaan pelasti mut ja se on se, että mä voin elää mun elämän jokaisen päivän levollisin ja turvallisimmin. Vapahtajaa. Mä saan elää vapaudesta käsin ja mun ei tarvi suorittaa Jumalalle, vaan Jeesus on tullut vapauttamaan mut. Ja hän on mulle paras ystävä, joka kulkee aina rinnalla, kuulee joka hetki, luvannut olla mun kanssa joka päivä. Ja Jeesus tuo ilon elämään ja hänessä mä näen, että mun nimi on rakastettu. Siitä osoittaa risti, jotta mä pääsisin kerran taivaan kotiin. Tukea ja turvaa ja oikeastaan aika paljon muutakin. Mutta viime aikoina mä oon huomannut, että Jeesus on mulle myös ihan valtava esikuva. Erityisesti siinä, että miten mä kohtaan toiset ihmiset ja miten mä kohtelen mun lähimmäisiä. Semmosta, että se on vähän niinku elämässä semmonen tukipilari ja semmonen pylväs, mihin voi nojata. Sitten kun siltä tuntuu ja aina on jonkun seurassa periaatteessa, vaikka ei oliskaan niinku täällä maailmassa.
Mulle Jeesus merkitsee pelastusta, turvaa ja sit sellaista niinku korvaamatonta suojaa, johon mä voin silleen turvata mun koko elämän. Jeesus tuo mulle tien isän luo ja isä antaa mulle identiteetin hänen lapsenaan. Ja sillä identiteetillä mä saan kulkea ja myös laittaa sitä rakkautta eteenpäin, että se vapauttaa just vihasta ja mahdollistaa sen, että voi rakastaa muita. Jeesus alltid närvarande och lyssnar på mig i mina böner. Han ger mig mod att våga vara mig själv, för i hans ögon duger jag alltid. Ett liv med Jesus ger mig hopp om en bättre framtid, där jag hoppas att alla ses igen. Sellaista turvaa. Mä saan luottaa, että Jeesus pitää huolen vaikeinakin aikoina, eikä mun tarvitse pelätä. Hän on mun kaikkeni. Jeesus on mun vapahtajani, Jeesus on mun syntien sovittaja, Jeesus on mun taivaalliseen isään semmoinen linkki, jonka kautta mä pääsen taivaallisen isän luokse. Oikeastaan hänestä me elämme, olemme ja liikumme.